No niin, tervetuloa Muhoksen keskustan YouTube-kanavalle ja minä olen Jaakko Räisänen, keskustan vaalipäällikkö täällä Muhoksella ja kunnan valtuutettu myös. Ja meillä on täällä kaksi vierasta, ketä sitten ootte? Mun nimi on Liina Tiusanen, mä oon paluumuuttaja Muhokselle. Nyt heinäkuussa muutettiin tänne takaisin ja oon täällä lapsuuden ja nuoruuden asunut ja työkseni olen koulutuspäällikkönä FCG:llä kuntien hallinnon ja hankintojen koulutusten parissa ja mä oon mies ja lapsi ja tosiaan heinäkuussa tultu tänne Muhokselle sitten asumaan ja nyt lähdin myös kuntavaaliehdokkaaksi. No niin, hienoa ja tervetuloa Muhokselle. Kiitos. Ja No niin, tervehdys. Ervastin Tapani, ihan paljasjalkainen muhoslainen. Ammatiltani olen ensihoitaja ja ensihoitajan työn ohessa sitten pyöritän pienimuotoista yritystoimintaa. Perheeseen kuuluu vaimo ja 3 lasta ja nyt sitten tällä hetkellä olen kunnanvaltuustossa ensimmäistä kautta ja myöskin opetus- ja kasvatuslautakunnan jäsenenä. Ja nyt sitten ajattelin, että lähden myöskin toiselle kaudelle ehdokkaaksi. no niin, tervetuloa studioon ja tässä ensin esitellään tämä kuntavaaliohjelma ja sitten mennään tähän teidän haastatteluun. Eli meitä on ollut tässä 9 henkilön ryhmä keskustassa, ollaan työstetty tämä ja tämä on hyväksytty nyt kunnallisjärjestössä. Eli ensi keväänähän on kuntavaalit ja siihen on luotu tämä kuntavaaliohjelma. Eli Muhoksen keskusta katsoo tulevaisuuteen optimistisin ja luottavaisin mielin. Uskomme, että Muhos säilyy itsenäisenä ja elinvoimaisena kuntana, mutta talouden tasapainon saavuttaminen on yksi suurimmista haasteistamme. Nykyisellään menot ylittävät tulot, mikä edellyttää harkittuja säästötoimenpiteitä. Näemme kuitenkin, että kestävä ratkaisu haasteisiin on tulovirtojen kasvattaminen, mikä saavutetaan parhaiten Muhoksen kasvuohjelman avulla. Keskustan apila symboloi 4 tärkeää kehityksen aluetta ja samoin kasvuohjelmamme perustuu 4 avainalueeseen. Nämä vaaliohjelman osa-alueet kehittävät kestävää hyvinvointia kuntalaisille. Ja ensimmäinen terälehti on tässä väkiluvun ja työpaikkojen kasvu. Kasvutavoitteeksi ollaan asetettu väkiluvun kasvattaminen 10 000 asukkaaseen vaalikauden aikana ja 1000 uuden työpaikan luominen. Sitten on monipuolinen tonttitarjonta. Tarjotaan tontteja jokimiljööseen, maaseudulle ja keskustaan. Mahdollistetaan yritystoiminta ja eläintenpito maaseututonteilla. Yritysmyönteisyys ja vaikutusten arviointi. Edistetään yritysmyönteistä päätöksentekoa ja yhteistyötä paikallisten yritysten kanssa. Kuntayhtiöiden kehittäminen. Kuntayhtiöitä kehittämällä tuetaan paikallista elinvoimaa ja houkutellaan uusia yrityksiä. Sitten toinen terälehti on hyvinvoivat kuntalaiset. Kyläkoulut kasvun tukena. Vahvistetaan kyläkoulujen roolia pito- ja vetovoiman tekijänä. Lapsiystävällinen kunta ja vaikutuksen arviointi. Luodaan lapsiystävällinen ympäristö ja tuetaan lapsiperheiden hyvinvointia. Osallisuus ja kolmas sektori. Vahvistetaan kuntalaisten osallisuutta elämän eri vaiheissa ja aina lapsuudesta vanhuuteen ja tuetaan kolmannella sektorilla tehtävää vaikuttavaa työtä. Kulttuuritoiminta ja Oulu 2026. Kehitetään kulttuuritoimintaa Oulu 2026 teemavuoden ympärille yhteistyössä kulttuuritoiminnan kanssa. Sitten kolmas terälehti, matkailun kasvu, luontomatkailu ja työmatkailun tukeminen. Edistetään luontomatkailua ja työmatkailua ja teknistä vierailumatkailua. Tukipalvelut bioparkin ympärille. Kehitetään majoitus-, ravintola- ja matkailupalveluja bioparkin kehittymisen tukemiseksi. Matkailualueiden kaavoitus ja kiinteistökehitys. Hyödyntää muun muassa Kirkkosaaren kaavaa ja monipuolistetaan Venesataman
käyttöä vapaa-ajan keskuksena. Vapaa-ajan kohteet kuntalaisille: panostetaan pitkäjänteisesti eri kohteisiin, kuten kylpylä kautta uimahalli ja uimahyppytorni, joiden toteuttaminen on mahdollista kasvun myötä. Matkailun kehittäminen: Rokua Geopark, yhteistyötä jatketaan yhdessä Utajärven ja Vaalan kanssa. Sitten 4. terälehti: luontovoimavarana Oulujoki keskiön, Oulujen vetovoimapotentiaalin hyödyntäminen ja virkistyskäytön tukeminen. Vesistökoordinaatio: kehitetään vesistöjä ja vähennetään haittavaikutuksia, mukaan lukien Oulujen säännöstely ja vaelluskalakannan tukeminen. Retkeily- ja luontokohteet: rakennetaan ja ylläpidetään luontoreittejä ja virkistyskohteita. Maakuntakaava: sitoudutaan ekologisten verkostojen vahvistamiseen ja luonnon monimuotoisuuden tukemiseen maakuntakaavan mukaisesti. Ja lopuksi sitten Muhoksen keskusta pyrkii kasvattamaan kunnan elinvoimaa, hyvinvointia ja kestävyyttä keskittymällä luonnonläheiseen ja yhteisölliseen kehittämiseen, jota tukee Suomen paras johtamiskulttuuri. Ja nyt ihan ensimmäisenä niin lyhyet kommentit, miltä tämä tuore ohjelma vaikuttaa. No mun mielestä tämä on aika napakka ohjelma ja tässä näkyy mun mielestä keskustan arvot aika hyvin. Ja tuo, mitä tuossa ihan alussa sanottiin tästä optimistisuudesta, niin mun mielestä se on niin kuin jotenkin pohjavireenä tässä ohjelmassa selvästi, että halutaan ajatella Muhoksesta myönteisesti ja halutaan niin kuin olla kehittämässä ja vahvistamassa muhoslaisten hyvää arkea, niin mun mielestä se huokuu niin kuin tästä ohjelmasta. No mä oon samoilla linjoilla Liinan kanssa, että tommonen optimistinen ja positiivinen näkökulma tulevaisuuteen ja sitten, mutta kuitenkin täysin niin kuin mahdolliset ja semmoiset saavutettavissa olevat tavoitteet, esimerkiksi 10 000 asukasta. Ja nyt kun varsinkin tiedetään, mitä Muhoksen tulevaisuudessa parhaimmillaan voi tapahtua, niin tosi semmoinen niin kuin helppo ja selkeä, niin kuin ymmärrettävä ja luettava ja sitten myöskin tämmöisiä niin kuin konkreettisia asioita, eli aika semmoinen. Ja sitten tietenkin nämä keskustan arvot, lapsiperhemyönteisyys ja luontoarvot ja tämmöinen matkailun kulttuurin tukeminen ja tämmöinen nousi sieltä kanssa itsellä esille. Jees, ja jos mennään näihin haastattelukysymyksiin, niin Tapanilta ensimmäisenä kysymys. Sulla on kokemusta jo tästä valtuustotyöstä ja luottamustehtävästä. Minkälaista tehtäviä valtuutetun arkeen kuuluu ja kuinka paljon tämä vie aikaa? No tällainen lyhyesti sanottuna se vie kyllä kaiken ajan, mitä siihen haluaa käyttää. Että lähtökohtaisesti ajattelee, että no sehän on vain kokouksissa käymistä ja se on oikeastaan siinä, mutta sitten kun tavallaan kokousten ulkopuolella, niin se on sitä, että ainakin omalla kohdalla olen kokenut, että tuossa kylällä ihmisten kanssa niin pitää olla valmis keskustelemaan asioista, sulle tullaan porisemaan ajankohtaisista aiheista, niin pitää olla tavallaan semmoinen avoimuus kohdata ihmisiä tuossa, kuntalaisia tuossa kylällä ja kuunnella heidän huolia. Sen jälkeen tietenkin sitten on tämmöinen näihin asioihin perehtyminen, eli tokikaan kaikkiin asioihin ei voi nyt perinpohjaisesti perehtyä, mutta sillain pintapuolisesti siihen perehtyminen ja sitten itselle tärkeisiin asioihin sitten oikein niin kuin keskittyminen, niin sehän voi viedä aikaa sitten vaikka useammankin tunnin joku tietty asia. Sitten mä näen lisäksi tärkeänä tämän, että ollaan muiden valtuutettujen kanssa yhteyksissä. Eli kun on semmoinen asia, mikä itselle on tärkeä, niin se ei välttämättä ole toiselle valtuutetulle tärkeää, eikä hän välttämättä niin ymmärrä sitä asiaa, joten helposti tulee semmoisia puolen tunnin tai 3 vartin puheluitakin puhuttua toisten valtuutettujen kanssa, ja sitä kautta tehdään sitä vaikuttamistyötä, että tavallaan kun on itsellä jotakin tietoa tai ajatuksia asioista, niin niitä jaetaan, niistä keskustellaan muiden valtuutettujen kanssa. Ja parhaimmillaanhan se sitten
johtaa siihen, että sillä toisellakin valtuutetulla on yhtä paljon tietoa kuin sulla, ja lopputuloksena sitten päästään haluttuun lopputulokseen, mikä niin kuin nähdään itselle tavoitteena. Eli semmoista ihmisten kanssa yhteyksissä olemista valtuutettujen ja kuntalaisten, ja sitten kokoukset on oikeastaan vaan semmoinen niin kuin pieni lisä siinä päällä, että siellä sitten käydään niin sanotusti nuijimassa ne päätökset läpi ja asiat pöytäkirjoihin. Että se on hyvin semmoista monipuolista on valtuutetun arki. Joo, kyllä. Ja Liinulta sitten, että sä oot niinku uusi muhoslainen ja sitten uusi ehdokas, että minkä takia päätit lähteä mukaan keskustan listoilta ja sitten tavoittelee tätä valtuustopaikkaa? No mä oon ollut keskustan toiminnassa aika pitkään, 10 vuotta, ja se oli aika itsestäänselvä valinta totta kai nyt sitten täälläkin. Mä oon ollut aikaisemmin pari kertaa ehdokkaana Helsingissä ja Järvenpäässä asuessa. Ja Järvenpäässä olin myös tarkastuslautakunnan jäsenenä nyt tähän muuttoon asti. Ja jotenkin nyt oli semmoinen niin kuin oikein sydämestä tuleva motivaatio tällä kertaa lähteä ehdolle siinä mielessä, että tuntui, että nyt me ollaan niin kuin tultu tämmöiseen loppuelämän kotiin tietyllä tavalla. Ja tosi pitkään on niin kuin mietitty sitä, että mihin muutettaisiin ja muutetaanko Muhokselle, ja tänne tuloa on pohdittu vuosia oikeastaan voi sanoa. Ja sitten mulla on ollut oikeastaan aika itsestään selvää, että aina siellä, missä asuu kulloinkin, niin siellä pyrkii olemaan tavalla tai toisella aktiivinen toimija siinä lähiyhteisössä, niin sitten nyt tuntuu tämä ehdokkuus täällä tosi luontevalta, ja täällä on kuitenkin paljon tuttuja ihmisiä, ja asiat tuntuu sillä tavalla tosi läheisiltä ja tärkeiltä, niin halusin nyt lähteä mukaan tähän ehdokkuuteen myöskin. Joo, mukava kuulla. Ja tuosta sun ammattitaustasta, niin mitä ajattelit, että siitä olisi hyötyä valtuustotyössä tai lautakuntatyössä? No sen verran, tai aika paljonkin kyllä siinä mielessä, että teen siis ihan päivittäin työkseni niin kuin tämmöistä kuntien hallinnon koulutusta, niin kuin koordinoin ja on siinä tämmöisenä niin kuin projektipäällikkönä. Suunnittelen koulutuksia, eli sillä niin kuin kunnan hallinto on aika tuttu niin kuin työn kautta jo lähtökohtaisesti, ja toki sitten nämä julkiset hankinnat myöskin, ja siinä saa olla monenlaisissa verkostoissa yhdessä tekemässä sitten myös kunnille suunnattuja tilaisuuksia, muun muassa Kuntaliiton kanssa paljon teen yhteistyötä ja näin. Ja sitten teen myös tämmöisiä niin kuin luottamushenkilökoulutuksia itse asiassa suunnittelen, eli tavallaan sillä tavalla semmoista taustaa toki niin kuin, ja tietämystä kunnan hallinnosta on kertynyt, vaikka en valtuutettuna ole koskaan ollutkaan. Joo, kyllä. No Tapani sitten, monet miettivät, että mitä valtuutetut saa tästä työstä. Että kerro rehellisesti, millainen on rahallinen korvaus, mutta ennen kaikkea, että mikä on se henkinen palkinto, mitä tästä hommasta saa. Joo, tämähän on aina yleensä semmoinen, Suomessa se tahtoo olla raha-asiat ja palakka tahtoo olla semmoinen tabu, mutta mä oon sitä tuonne omille somekanaville videon tehnytkin, että mitä kunnanvaltuutettu tienaa, niin mulle ei ole siinä oikeastaan mitään salattavaa, koska sehän on julkista tietoa, että nehän löytyy jokaisen kunnan hallintosäännön, palkkiosäännöstä löytyy kaikki tarkat summat, että mitä tienaa, niin Muhoksella valtuuston kokouksesta maksetaan 80 €, jos kokous on alle 3-tuntinen, ja jos se menee yli 3 tunnin, niin kuin meillä just loppunut valtuuston kokous kesti yli 3 tuntia, niin siitä saa sitten 1,5-kertaisen korvauksen, eli 120 €. Ja lautakuntatyöstä saa sitten 60 €, ja siinäkin sama 1,5-kertainen korvaus sitten, kun kokous kestää yli puoli tuntia, yli 3 tuntia. Ja sitten tietenkin on puheenjohtajille, lautakuntien puheenjohtajille on omat korvaukset ja hallituksen puheenjohtajalle ja tarkastuslautakunnan jäsenille, mutta kyllä mä koen sen rahallisen korvauksen sellaisena, että se on mukava pieni korvaus mukavasta harrastuksesta. Että kun aikaa vievästä harrastuksesta. Niin, nimenomaan. Että sitten kun rupeat miettimään, että kuinka paljon käyttää aikaa vaikuttamistyöhön ja kokouksiin, niin ei se kummonen se palakka ole. Mutta sitten siihen kysymyksen toiseen osioon, että minkälainen palakka se niin kuin henkisesti on, niin
No Muhoksellahan oli iso keskustelu tällä vaalikaudella tämä palveluseteli, mikä loppuviimein syystä tai toisesta se vähän niin kuin henkilöityi minuun, mutta minä olin siinä, voin sanoa, että olin vahvasti siinä vaikuttamassa ja työtunteja en laskenut, mitä ihmisten kanssa juttelin asiasta ja jopa Facebook-ryhmässä keskusteluinkin osallistuin ja siellä luin kommentteja, niin kyllä se palakinto siinä vaiheessa, kun se lopulta valtuustossa saatiin se päätös äänestyksen jälkeen läpi, niin tuli semmoinen, niin kuin, että tavallaan palakinto siitä omasta työstä, että se ei ole mennyt hukkaan. Ja sitten se, että koska uskon niin vahvasti siihen omaan agendaan ja siihen, että sen haluaa läpi, koska se johtaa hyviin asioihin, niin sitten se, että nyt tästä on hyvä jatkaa ja nyt alkaa tapahtua hyviä asioita. Niin tavallaan semmoinen niin kuin positiivinen vire ja se sitten tavallaan johtaa myöskin seuraavissa asioissa, missä tietää, että tämä voi olla vähän semmoinen kahtia jakava asia, että toiset on puolesta ja toisesta vastaan, niin tietää, että tässä kannattaa vähän tehdä sitä myyräntyötä siellä taustalla, että tässäkin päästään omasta mielestä hyvään lopputulokseen. Joo, kyllä näin. Että tämä on niinku merkityksellistä työtä parhaimmillaan, että on laajoihin ihmisjoukkoihin vaikutusta. Kyllä. Ja tästä täytyy se sanoa, että jos mietitään niin kuin sitä, että Muhokselle halutaan lisää asukkaita ja näin, niin kannattaa just muistaa, että muhoslaisia tai Muhokselta lähteneitä on ympäri Suomen tuolla, ketkä moni varmasti pohtii Muhokselle mahdollisesti muuttamista tai muuta. Ja ne seuraa kyllä muhoslaiset ryhmää ja seuraa somea eri puolueiden ja valtuuston varmasti kokouksiakin jotkut oikein innokkaat, niin täytyy sanoa, että tämmöisiä päätöksiäkin seurataan tosi tarkasti ja itsekin seurattiin esimerkiksi just tätä palvelusetelipäätöstä ja se ei nyt varmasti ratkaissut meidän muuttoa tänne, mutta oli yhtenä niin kuin pienenä positiivisena vaikuttimena varmasti ja uskon, että kun kuntia vertailee ihmiset ja lapsiperheet erityisesti, niin tämmöisillä asioilla on tosi iso merkitys. Kyllä. Joo, ja aika on mennyt semmoiseksi, että tämmöinen asiantuntijatyö, niin sä voit tehdä mistä päin tahansa Suomeen. Ja mulle tuli Google-julkaisun jälkeen soitto Helsingistä, niin just soitti eräs tämmöinen, joka tekee tämmöistä konesuunnittelua, niin että miten todennäköistä tämä Google-investointi toteutuu ja sitten kyseli vähän tonteista ja näin. Ja heillä oli just se ajatus, että jos vähänkään näin vahvistuu, niin he harkitsee vakavasti, että muuttavat takaisin Muhokselle. Hän on asunut koko ikänsä pääkaupunkiseudulla. Kyllä, ja mäkin sain tuo nyt nousi tässä esimerkiksi, niin sen aikana sain useita yhteydenottoja niin kuin kunnan rajojen ulkopuolelta. Just näin niin kuin Liina kertoi, että hekin on miettinyt Muhokselle muuttamista, mutta tai no me muutettiin Muhokselta pois, koska. Että se on muutakin kuin se tavallaan, mikä helposti nähdään vain semmoinen pieni kokonaisuus, koska sillä voi olla sitten taas useamman perheen niin kuin päätökseen, sillä voi olla vaikutusta sekä positiivisesti että negatiivisesti, miten joku asia päätetään. Ja sitten taas kun perheitä saadaan tänne kuntaan, niin sehän tuo sitten verotuloja ja se on se kunnan elinehto, että täällä on myöskin lapsiperheitä. Kyllä. No Linnulta sitten, että sä aikanaan valittit puoluetta, niin miksi päädyit keskustaan? No mä tässä itse asiassa sillä tavalla päädyin keskustaan osittain, että mä olin tosi kiinnostunut politiikasta ja lukiossa meillä oli tämmöinen, kaikki puolueet oli liikuntasalissa esittäytymässä ja kävin jokaiselta puolueelta kysymässä, että miksi kannattaisi liittyä demareihin, miksi vihreisiin, miksi keskustaan. Ja mä en muista, mitä keskustalaiset siinä niin kuin sanovat tarkasti, mutta mulla ehkä jotenkin varmaan se ihminen siinä niin kuin uskon, että oli se asia, mikä jäi jotenkin semmoinen ihmisläheisyys ja jotenkin yhteisöllisyys ja semmoisen niin kuin yhteisöllisyyden korostaminen ja toisista huolenpitäminen. Ja sitten mä oon ollut keskustan tätä viimeisintä periaateohjelmaa tekemässä ja siellä on mun mielestä jotenkin tällä tavalla sanottu, että ihmisen hyvä elämä niin kuin tasapainossa luonnon kanssa taitaa olla siellä ohjelmassa, jos en muista ihan väärin, niin jotenkin tämä mua niin kuin hirveästi viehättää, että tavoitellaan niin kuin politiikalla, on se sitten talouspolitiikkaa, on se mitä tahansa, nyt Muhoksellekin nämä Google-päätökset ja kaikki, niin sillähän pohjimmiltaan tavoitellaan kuitenkin sitä ihmisen hyvää elämää
Ja sitten kun vielä pyritään siihen, että se olisi jotenkin tasapainossa luonnon kanssa, pystyttäisiin sitä rakentamaan, niin se mua keskustassa eniten viehätti silloin ja on sitten pitänyt tässä porukassa tähänkin asti. Joo, nämä on jo keskustan perustaja Santeri Alkion ajatuksia, että ne on säilynyt tähän päivään 100 vuotta. Niin Kyllä. tämä on sillä hieno kuulla, hienot perusteet. Kyllä, tuohon jos mä voin oman kokemukseni sanoa, niin no ehkä se on oikeastaan minulla ratkesi puoluevalinta siihen, että on tavallaan semmoinen vähän sillanrakentajamainen. Eli että ei olla tavallaan vasemmalla eikä oikealla, vaan ollaan siinä keskellä näiden molempien reunojen ja sitten tavallaan sieltä molemmista voidaan poimia ne parhaat puolet. Eli on talouspolitiikkaa ja sitten taas työntekijöiden edut ja kaikki tämmöiset, mulla se oikeastaan ratkesi siihen, että on semmoinen yleisesti semmoinen yhteistyöpuolue, joka pystyy kaikkien kanssa tekemään yhteistyötä. Joo, kyllä. Ja sitten toisaalta, niin kuin tämä ilta osoitti, niin meiltä löytyy päättäväisyyttä, että voidaan tehdä vastaesityksiä ja niitä äänestyttä, että ei suinkaan olla niin kuin lampaita. Että meillä on, niin kuin, me ollaan myöskin tahtopuoleen, että kyllä. Meillä on päämäärä ja sinne pyritään. Kyllä. No Tapanilta sitten kysymys, että mitkä on tärkeimmät tavoitteet ja asiat, jota haluat edelleen ajaa, jos tulet valituksi? No kyllä se on edelleen tuonne, oliko se nyt kakkoskohta, missä oli perheet ja niiden hyvinvointi ja tämä luontoarvot, eli lapsiperheiden asianajajia niin sanotusti, puolesta puhujia, niin niitä ei ole ikinä tarpeeksi. Eli se on mulle tietenkin, kun perheisänä on politiikassa mukana, niin se on se ykkösjuttu. Ja sitten näen tietenkin myöskin tämmöisen vastuullisen talouspolitiikan, eli nyt kun keskustelussa on ollut tämä valtava investointi tästä Kirkonkylän liikuntasalista, niin kyllä se tavallaan siellä miettii, että no onko kaikkea kivaa kaikille vai joudutaanko me miettimään, että kuinka paljon tuo rasittaa kuntataloutta, kun me samaan aikaan sitten joudutaan sama summa säästämään jostakin. Mutta kyllä se lapsiperheiden asiat ja lasten ja koulumaailma ja sitä kautta se varmaan sitten tälle vaalikaudelle tai tälle valtuustokaudelle sitten tuo opetus- ja kasvatuslautakunta, ensin hyvinvointilautakunta, joka muuttui sitten opetus- ja kasvatuslautakunnaksi. Se sitten tuntui semmoisilta omimmalta. Joo, ja nämähän ei ole aina helppoja asioita, eli niissä on monesti ristiriita, että toki varmaan me kaikki halutaan se USA-liin, ja nythän se tulee, ja sitten me ilotaan siitä, että me saadaan USA-liin. Näinhän se menee demokratiassa, mutta samanaikaisesti toisaalta meillä on nyt niin vahva kasvunäkymä, että toisaalta kyllä me varmaan luotetaan siihen, että myös säilyttää kestävän talouden pidon. Ja selviää veloista, että ei olla siellä kriisikunta listalla. No Liina, niin minkälaisen näet Muhoksen tulevaisuuden ja mitä toisaalta mahdollisuuksia ja sitten haasteita niin näet Muhoksella nyt tästä eteenpäin? No siis ensinnäkin täytyy sanoa, että mä näen kyllä Muhoksella nyt paljon mahdollisuuksia. Toki varmasti meistä valtaosa näkee tämän Google-asian myötä, jos se maaliin asti menee, niin siihen sisältyy tosi paljon mahdollisuuksia. Mutta siitä huolimatta niin vaikuttaa, että täällä on tehty aika viisaita strategisia valintoja nyt viime aikoina. Tämä Biopark-hanke, tavallaan, että sekin on lähtenyt siitä, että on käsittääkseni yliopistonkin kanssa tehty yhteistyötä ja maakunnankin tasolla jopa ja näitä asioita lähdetty pohtimaan ja Muhoksen vahvuuksia mietitty sillain aika juuriaan myöten, ja sieltä sitä pikkuhiljaa sillä pitkäjänteisellä työllä varmasti niitä toivottuja päätöksiä sitten ja investointeja tänne saadaan. Ja sitten vaikuttaa, että tämä perheiden asia on täällä kuitenkin pysynyt hyvin esillä ja on meillä edelleen kyläkouluja, on sitten tämä isompikin Kirkonkylän ala-aste, missä on itsekin käynyt ja se on varmasti semmoinen vahvuus, mistä meidän kannattaa
edelleenkin pitää kiinni, jos mietitään Muhoksen tulevaisuuden näkymiä. Ja sitten no, aika moni kunta Suomessa sanoo, että on tämmöinen niin kuin ainutlaatuinen luonto ja kaunista ja muuta, mutta onhan meillä täällä aidostikin ihan niin kuin, monia mahdollisuuksia myös sillä saralla. Ja sitten ehkä viimeisimpänä, mikä nyt ilmeisesti huomenna, kun tulee voimaan tämä joukkoliikenteen bussilippujen hinnan alennus, mikä on meille muhouslaisille aika hyvä, niin muistan jo lukiolaisena, kun seisoin bussipysäkillä, aina mietin, että kun meni ohi autoja ja siellä oli aina yksi ihminen per auto, ja sitten kun katsoin niitä lippujen hintoja, niin ne on kuitenkin nytkin, kun on tässä itsekin miettinyt, että millä kulkee, niin on aika kalliita. Niin tämmöisiä niin kuin monia arkea ja niin kuin parantavia asioita musta tuntuu, että täällä on niin kuin saatu tämmöisellä edunvalvontatyöllä aikaiseksi, niin näen kyllä ihan myönteisiä mahdollisuuksia. No sitten varmasti tämä niin kuin, taloustilanne on edelleenkin tosi haastava ja ehkä niin kuin maailman poliittinenkin tilanne on niin kuin tosi kinkkinen ja kriisiytynyt monellakin tavalla, että semmoisia niin kuin varmaan epävarmoja aikoja on todennäköisesti luvassa ja semmoista varautumista sellaiseenkin tarvitaan jatkossa myöskin, niin varmaan siinä on niin kuin kunnille ihan yleisestikin haastetta. Joo, kyllä. No entä sinun asiat, että minkälaisia asioita haluat sitten erityisesti ajaa, jos tulet valituksi? Joo. No siis varmasti tämä kasvuteema, mikä nyt on tässä Muhoksen keskustankin kuntavaaliohjelmassa, niin se on jotenkin semmoinen, että itse tällainen niin kuin paluumuuttajana nyt ajattelee ehkä just näitä pitovoima- ja vetovoimatekijöitä, että miten saadaan Muhokselle uusia asukkaita. Ja varmasti siihen liittyy ihan ykkösasiana tämä asuminen, että meillä olisi niin kuin monenlaisia asumismahdollisuuksia. Omakotitaloissa varmasti täällä jatkossakin asuu valtaosa ihmisistä, mutta sitten, että meillä olisi eri ikäisillä ja eri elämäntilanteissa oleville myös sitten niitä asumisvaihtoehtoja, myös vuokra-asumista tarjolla, niin se olisi mun mielestä yksi tavallaan tämän kasvun avain. Sitten toki tämä koulu- ja päiväkotiasiat on itsellekin sydäntä lähellä ja oli tässä muuttoratkaisuussakin tosi merkittävä asia, että saatiin oma lapsi tuonne Laitasaaren päiväkotiin ja sitten on niin kuin kuitenkin näkyvillä tämmöinen koulupolku sitten tämmöisessä pienemmässä koulussa lähellä kotia, niin se on kyllä tosi hieno juttu. Ja näitä aion kyllä puolustaa, että pidetään sitten nämä koulut myöskin pystyssä mahdollisuuksien mukaan. Ja sitten ehkä kolmantena liittyen niin kuin näihin vapaa-ajan asioihin, niin mä kyllä haluaisin meidän perhe harrastaa aika paljon. Me harrastaa niin kuin talviuintia ja hiihtoa ja retkeilyä ja tällaista, ja toivoisin, että Muhoksella ehkä näitä asioita vielä ihan pikkasen paremmin saataisiin niin kuin hoidettua ja saataisiin saataville sitten tämmöisiä niin kuin aika edullisia kuitenkin niin kuin ulkoilumahdollisuuksia, jotka ei välttämättä vaadi sitten uusia tämmöisiä isoja rakennusinvestointeja. Niin pidetään näistä tämmöisistä huolta, kun me tämmöisessä luonnonläheisessä kunnassa asutaan. Joo, hyviä asioita. Ja sitten lopuksi otetaan vielä tämmöinen niin kuin sokka irti kysymys, eli Tapanilta, että jos saisit päättää yhdestä asiasta niin kuin Muhoksen kehittämiseksi ilman, että olisi mitään rajoituksia, että ei tarvitsisi miettiä niin kuin vaikka sitä investointikustannusta tai käyttäminen kulua, niin mitä sinä ehdottaisit Muhoksen kehittämiseksi? No tämä oli aika haastava kysymys, koska sitä voi lähestyä niin monesta suunnasta, että lähdetäänkö rakentamaan seiniä, esimerkiksi kylpylähotellia Googlen hukkalämmöllä lämmitettynä, tai sitten ihan näinkin arkipäiväinen, että koululuokkien maksimikoko 15 oppilaaseen, mikä on taas sitten valtava satsaus tulevaisuuteen, ja siihen sitten hyvänä aasinsiltana tämmöisen niin kuin oppilaan henkilökohtaisen tuen ja tämmöisen niin kuin maksimoiminen. Eli ihan jos vaikka siltä varhaiskasvatuksesta lähtien, että kun huomataan, että on jotakin haasteita. Ja siitä taas sitten, jos pikkusen palataan vielä taaksepäin, niin lapsiperheiden kotihoito, tämmöinen niin kuin kotiapu, mitä on ennen ollut tämmöisiä kodinhoitajia, niin tämmöiseen niin kuin hyvinvointiin kyllä mä aika pitkälti lähtisin. Ehkä tuonne perheiden hyvinvointiin, että jos olisi rajattomat mahdollisuudet, niin tämmöisen niin kuin
näiden erityislapsien ja kaikkien perheiden haasteiden, niin niitä lähdettäisiin selättämään isolla volyymilla. Joo. Hyvä. No entä Liina? Ilman rajoituksia. Ilman rajoituksia. No mä nyt, tämä perheiden asia, mitä Tapani nosti, niin tuossa oli tosi monia hyviä pointteja ja varmasti pitäisi meidän niin kuin tämmöiset koulut pystyssä ja mahdollistaisi lapsille sitten lähikoulun. Mutta ehkä sitten yksi tämmöinen vähän niin kuin ehkä detalji-asia, mutta mä rakentaisin tänne, onko se sitten lämmitetty Google lämmöllä vai millä, mutta tekisin tämmöisen etätyöntekijöiden paratiisin Muhoksesta. Että täällä olisi oikeasti semmoinen todella niin kuin viihtyisä kiva paikka, missä voisi tehdä etätöitä. Ja jos ei ole sitä omaa, niin kuin, ei ole se toimisto niin kuin lähellä, niin kuin meillä on esimerkiksi molemmilla Helsingissä toimisto, niin sitten tuolla kotona kun kökkii, niin alkaa vähän niin kuin se vähän välillä tuntuu ankeelta. Ja siellä voisi syntyä paljon hyviä kohtaamisia, uskoisin. Voisi syntyä aika hyviä yritysideoitakin kenties. Ja sitten se voisi houkuttaa tänne oikeasti, uskoisin, että juuri tällaisia ihmisiä, kellä on mahdollisuus tehdä paljon etätyötä ja sitten toteuttaa tavallaan se ehkä unelmien työ ja unelmien asuminen niin kuin samassa paikassa, niin se voisi toivottavasti sitten olla täällä. Ja siellä voisi myös järjestöt toki kokoontua ja muutkin tämmöiset pienet porukat, ketkä tarvii tiloja, niin jotain tämän tyyppistä varmaan tekisin tänne. Tuohan on ihan semmoinen, niin kuin tällainen kun lähtee miettimään, että ei nyt hirviä valtavaa panostustakaan tarvis, että se olisi täysin mahdollista tehdä jonnekin hienoon Oulujoki maisemakonttori suomeksi sanottuna, niin se olisi aika kiva ja varmasti vetäisi etätyöporukkaa, olisi Muhoksen etätyökeskus. Kyllä. Kyllä, ja siinä on niinku näkymä sitten siihen tulovirtaan, eli kun ne muuttavat tänne, niin se sit tuloverot tulee kuntaan. Että hyvä idea. No sitten vielä molemmille kysymys, että kunnanvaltuustossa niin päätökset ei synny niinku yksin, tai että ei voi niinku, että vaikka kuin olisi omasta mielestään oikeassa ja tekee esityksiä näin, niin miten te näkisitte, jos tuota valituksi, niin minkälaista on hyvä yhteistyö valtuustossa ja ehkä siinä omassakin ryhmässä? No mä voin kokemuksien pohjalta nyt tältä valtuustokaudelta sanoa, että se kertoo tavallaan siitä hengestä, mikä nyt tällä valtuustokaudella on ollut, että asioiden käsittelyjen välissä niin siinä voi heittää vähän juttua toisen puolueen kaverin kanssa ja vähän pikku naljailua ja tämmöistä hyvää mielen juttua heittää. Ja sitten taas se, että vaikka ollaan seuraavassa asiassa ihan päinvastaista mieltä. Eli sen on itse niin kuin oppinut, että vaikka mun esitys häviää sen äänestyksen, niin sitä ei auta ajatella sillä tavalla, että se olisi niin kuin minulta pois. Koska eihän se todennäköisesti se toinenkaan esitys, niin ei se nyt niin umpisurkea voi olla, ettenkö mä vois asian kanssa elää. Ja sitten myöskin se, että muistaa tuolla, kun on eri puolueiden ihmisten kanssa tekemisissä, niin me keskustellaan asioista eikä henkilöistä. Eli että vaikka asiat riitelee, niin henkilöiden kanssa kyllä on ainakin tällä valtuustokaudella niin tullut tosi hyvin juttuun ja on miettinyt ja on monesti sitten jutteluiden kautta niin ymmärrän myöskin aina sitten sen toisen puolen, että miksi ajattelee sillä tavalla. Että mutta se vaatii sen, että pitää asioista pystyä keskustelemaan ja kaikkien kanssa juttelemaan. Joo, kyllä. No entä Liina? No varmaan tuossa korostuu just se, että kannattaa panostuksia laittaa siihen vaalikauden alkuun, ainakin mikä on tällainen työn kautta oma kokemus, että se, että on niin kuin alussa käyty ne pelisääntökeskustelut ja sovittu yhteisistä toimintatavoista ja miten vaikka asioista viestitään myöskin niin kuin ulospäin ja että ihmiset ymmärtää, että on luottamuksellisia keskusteluja ja on jopa salassa pidettäviä asioita ja sitten on niin kuin tavallaan sitä niin kuin aktiivista vuorovaikutusta sitten kyllä tietenkin myös niin kuin kuntalaisten kanssa ja niin kuin ryhmien kesken. Niin ehkä se semmoinen niin kuin pelisääntö ja toimintatapa keskustelu on varmasti hyvä käydä siinä niin kuin heti alkuunsa.
Ja sitten myös korostaisin varmasti sitä niin kuin hyvää yhteistyötä näiden viranhaltijoiden kanssa ja jotenkin sitä, että nähtäisiin, että ollaan kuitenkin niin kuin samalla puolella, että ehkä helposti niin kuin vaikuttaa, että joissakin kunnissa syntyy semmoista niin kuin vastakkainasettelua ja jotenkin semmoista lähtökohtaista epäilyä niin kuin viranhaltijoita kohtaan. Ja siinä varmasti niin kuin myös se, että tunnetaan niin kuin puolin ja toisin ja sitten myös niin kuin, totta kai se, että koetaan, että päästään myös asioihin hyvissä ajoin niin kuin vaikuttamaan siinä valmisteluvaiheessa, niin se totta kai sitä luottamusta myöskin rakentaa, että se on niin kuin molemminpuolinen juttu, mutta että niin kuin lähtisin semmoista positiivista henkeä luomaan siihen päätöksentekoon ja tosiaan niin kuin Tapani sanoi, että asiat voi riidellä, mutta ihmisten ei tarvitsisi riidellä. Ja pidetään sitten ehkä se iso kuva mielessä, että mikä on se yhteinen tavoite. Kyllä, ja jos se on innostava tavoite meille kaikille, niin silloin se auttaa hyvin paljon myöskin näissä keskusteluissa. Ja ollaan sitten kriittisissä päätöksissä niin kuin yhdessä linjassa. Ja tähän liittyy vielä just, että oma ajatus tässä vaalikauesta nyt, kun tämä tavallaan nyt tästä alkaa, niin että tämä olisi tähän niin kuin hyvään politiikkaan kuuluu avoimuus ja keskustelu. Ja sitten, että sen takia niin tavallaan tämä kanavan aukaisukin on nyt tehty ja toista tällä tullaan näkemään sitten hyviä ohjelmia jatkossakin, mutta lopuksi sitten mitä haluaisitte sanoa muhouslaisille äänestäjille? Ja Liina, saat aloittaa. No mä sanoisin äänestäjille, että lähtekääpä ehdokkaaksi. Että nyt on hyvä aika, jos vaan on niin semmoista, ja varmasti uskon, että tosi monella on näkemyksiä, on ajatuksia, mitä haluaisi täällä kehittää, parantaa, niin lähtisi ehdolle. Tämä on niin ihan tavallisten ihmisten hommaa varmastikin, ehdolla oleminen ja myös siellä valtuustossa työskenteleminen. Niin lähtekää ehdokkaaksi tai sitten ehdokkaiden tukiryhmiin. Että siihen mä kyllä kannustan, että nämä on niin kuin yhteisiä asioita ja jokaisella on annettavaa varmasti Muhoksen kehittämiseen. Joo, hyvä. Entä Tapani? No, mä oon aika pitkälti samaa mieltä kuin Liinakin, että ei muuta kuin ehokkaaksi vaan. Ja toinen semmoinen asia, että moni miettii aina, että ketä äänestää. Mulla on siihen semmoinen neuvo nyt tämän ensimmäisen valtuustokauden kautta tullut, että äänestä sellaista henkilöä, johon sä voit ottaa tavalla tai toisella matalalla kynnyksellä yhteyttä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos sä seuraat jonkun ehdokkaan somekanavaa tai tunnet jollain tavalla, sulla on vaikka hänen puhelinnumero ja oot tekemisissä, niin äänestä sellaista henkilöä, johon sä voit matalalla kynnyksellä olla yhteydessä, koska sitä kautta ei välttämättä kuntalainen itse aina tiedä, että no olisipa mukava, kun tuohon tehtäisiin hidaste, että se parantaisi koululaisten, niin ei välttämättä tiedä, että no keneen on yhteydessä, no en minä kehtaa ruveta soittelemaan kunnan isoille päälliköille, viranhaltijoille, niin siitä pystyy soittamaan tai laittaa viestiä valtuutetulle ja saa sitä kautta sitten asian vietyä eteenpäin, koska valtuutettu aika äkkiä oppii sen, että kenen kannattaa olla yhteydessä ja tietää ainakin, että keltä kysyä, että kenen olla yhteydessä, niin äänestää semmoista henkilöä, johon voi olla matalalla kynnyksellä yhteydessä. Joo, tuo on hyvä ja näinhän varmaan aika moni valtuutettu on kokenut, että on oltu yhteydessä ja hidasteista puheen ollen, niin nehän tuli sinne kirkolle Hettyville juuri tämän yhteydenoton vuoksi. Minuun otettiin yhteyttä ja saatiin niin kuin hyvin nopeasti sitten lautakunnassa päätökset ja ei ollut kauhean isosta investoinnista kyse. Kyllä, ja sama homma oli itsellä henkilökohtainen kokemus. Naapuri laittoi viestiä, että heillä lapset on kulkenut koulussa tuossa ja on pikkusen semmoinen vaarallinen mutkan paikka ja siinä on lasten niin kuin koulutie, että siihen pitäisi kyllä saada hidaste. Joo. Niin sitten sattui vielä hyvin, että teknisen lautakunnan asialistalla oli nämä katujen kunnossapidot, tämmöiset pikkukorjaustyöt ja muut. Ja olin Jaakko lautakunnan puheenjohtaja ja sitten myöskin teknisen johtaja oli yhteydessä, että tämmöistä viestiä tuli. Laitoin kuvat kartasta, että tuohon hidaste. Ja
Tällä hetkellä siinä on hidasta. Niin, kyllä. Mutta tämä yksittäinen kuntalainen tai useampikin kuntalainen niin on sillä ollut vähän, että no ei ehkä tiedä, kenen kannattaa olla yhteydessä. Joo. Siitä tuli itsellä se mieleen, että Kyllä. Ja nyt sitten myöskin niin kuin tuonne valtakunnan tasolle, kun menee, niin se toki voi olla vähän niin kuin haastavampaa löytää semmoinen ehokas, mutta pystyisi laittaa viestiä, tiedätkö, että tai ollaan jollain tavalla yhteydessä, niin se menisi se viesti sitten myöskin sinne valtakunnan tasolle. Joo. Toimii myöskin sinne. Ja aluevaltuusto unohtamatta. Kyllä. No niin, kiitoksia teille ja onnea Kiitos. vaaleihin. Ja voisi sanoa sitten siellä ruudun takana, että lähtekää eholle. Meillä on listoissa on kyllä listoilla tilaa, että tervetuloa, ottakaa johonkin meistä yhteyttä ja niin tervetuloa mukaan keskustan toimintaan. Ja ottakaa tämä kanava tilaukseen ja tykätkää meidän videoista. Näitä tulee varmasti lisää ja muutkin ehdokkaat näkyy täällä. Niin, Kiva. kyllä. Tarkoitus, että kaikki ehdokkaat pääsee kanavalla näkyviin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.